Terve, se olisi Onino taas täällä pelaamassa. Ja nyt pelataan taas hieman tekkittiä lisää. Ja tässä jaksossa olisi tarkoituksena saada ekoja laitteita ja vähän kehiin. Koska me tuossa viime jaksossa suurin piirtein koko ajan mainattiin. Tuolta noin sulatetaan noin tinat. Mitä tässä on? Tossa ei ole. Tina ja silveri, okei. Ja sulatetaan nuo. Miksi tää ei näytä näiden mikä... No näillä... Orella ei nämä EMC-arvo, mutta tikuilla on. Uraanilla ihan hullu EMC. No näillä sit. No joo. Sieltä saadaankin tinaa hyvään tahtiin. Täältä näin kuparipiuhaa tarvitaan ihan mukava määrä kans. Otetaan tosta noin noita 3 ja viimeisetkin kumit menee nyt kyllä tähän. Mutta ei se haittaa. Tehdään noin ja tosta. Noin ja pam. Vähän lisää noita ja jätetään nuo tuonne. Täältä näin tätä tinaa. Anna vielä yksi, hyvä, kiitos. Jostain tässä noin. No. Yksi ore tulee sieltä. Noin, ja sen jälkeen vaihdetaan nopeasti rauta sulamaan. Otetaan tänne. Tehdään, jos mä oikein muistan, niin ne vatterit tehtiin näin jotenkin. Taas tuolta noin redstonea ja kyllä. Sitten tarvittiin kivinen uuni, joka tehtiin jotenkin näin. Hyvä. Enää puuttuu se yksi. Täältä saadaan ironia. No joo. Jostain mä voisin tehdä vähän enemmänkin noita. Millaisia kaikkia furnaseja tässä on? Furnase. Toi tehdään noin. Iron furnace. Tässä olisi vähän halvempi tollanen. Tässä on electric furnace. Induction furnace. Okei. Ja täällä ollaan sitten ihan heti jo tekemässä tämmönen advanced machine blocki. Ihan heti. Mitäs noin? Blast furnace brick ja DM ja RM furnace. Selvä. Mitenkäs tämmösen DM... Okei. Ihan heti ei kyllä tommosia tehdä. Taas tuolta noita ja vähän poispäin. Tälleen päin, näin päin. Noin, hyvä. Sulatetaan noitosta. Mitäs sitten me voitais tehdä? Joku laittoi kommenttia, että sinne luolaan jäi vielä näitä rubiineja, minkä ohitte mä vaan kävelin. No, mä en ehkä kumminkaan tässä jaksossa niitä hae, vaan nyt me valmistellaan niitä generaattoria ja maseraattoria. Taas Tuolla on generaattori. Kyllä, me tehdään tämän reseptin mukaan se vaan. Sieltä niin, refined ironia. Voitaisiin oikeastaan tänne mennä kokoamaan sitä. Noin. Sitten noin. Ja sitten täältä vielä. Sori tosta. Jos kuulitte videolla. Siellä joku puhelin huusi. Tai ei se haittaa. Silveriä, tinaa. Okei. Mitäköhän tinaa tää oikeesti on? Tässä ei EMCtä näytä olevan. Mitäköhän se voisi olla? Uuneja mä voisin kyllä tehdä lisää tässä välissä. Katsotaan tuolta on mulla täällä cobblestone on hirveet määrit. Ja tossakin olisi ollut hirveesti sitä. Taas teidät vielä hetkeksi tuonne tehdään vähän lisää furnaseja. Koska se meni näin. Koska me nyt tarvitaan nyt aika paljon näiden kaiken sortin orejen tekemiseen. Hyvä. Okei, otetaan tuolta noin takaisin. Tästä näin nämä. Viskataan nuo. Tai no eipäs laittakaan niitä vielä takaisin, koska tarvitaan täältä näin nämä. Ja voidaan taas heittää noita sulamaan. Täältä refined ironista tehdään semmonen machine blokki. Noin. Ja nyt. Kyllä, generaattori. Hyvä. Eka laite saatu tehtyä ja se pomotetaan tohon noin. Pam. Ja nyt tänne otetaan tuolta uunista. Varastetaan sieltä yksi koali meille. Saadaan tohon generaattoriin vähän virtaa. Noin, ja se alkaa sieltä hienosti täyttyy. Kyllä. Aha, se kuluttaa hiiltäkin mukavaan malliin. Yhden hiilen pitäisi täyttää tää koko generaattori.
Joten sen takia mä en viskaa sinne enempää. Mä en halua, että toi kene räjähtää. Seuraava, mikä tehdään, on se maseraattori. Ja siihen tarvittiin flinttiä, cobblestone ja machine blokki. Okei, eli lisää saadaan sulatella rautaa. Sieltä teidät. Sitten tohon viereen uusi uuni. Saadaan sinne noita sulamaan tosta noin. Sieltä hei, miksi mä sulatan nämä kaikki täällä näin kun... Nyt mä en enempää kyllä sulata. Se yksi saa sitten vielä tulla. Sitten täällä melkein riittää sinne. Katsotaan sinne yksi hiili noin hienosti. Rauta pois. Viskataan se taas tonne. Tästähän sirkuittiin tarvittiin kuparikaapelia. Meillä just riittää nuo kuparikaapelit tähän. No, nyt mennään tekemään sirkuitti. Joka tehtiin näin. Muistaakseni. Jos se nyt näin oli. Ja kyllä, hyvä. Noin. Sen jälkeen täältä tarvitaan lisää refined ironia, jos katsotaan tommonen ton polttoaineeksi. Tule. Tässä muuta me tehdään. Okei, nyt me saadaan toi maseraattori. Ja sen resepti on aika selvä. Taas mitä muuta me voitais tehdä. Copper. Eikö hetkonen. Tinkäs tehdään semmonen kuin extractor. Mikä? Weed X. Kuinka se tehdään? Redstone, empty shell, green powder, jota tehdään... Okei. Tällaista varmaan tullaan tekemään kyllä joku päivä. Omituista. Maseraattorissa voi näin maseroida vähän kaikkea. Machine blokki ja electronics sirkuitti. Sirkuittihan meillä on. Tehdään oikeastaan ennen maseraattoria tollanen. Julla riitti rauta vai? Kyllä se riitti. Täällä on. Ei ollutkaan. Ei ihan riittänyt. No ei se haittaa. Tuo yksi vielä tuolta sulatetaan. Mä teen ihan tietyn syyn takia tämän extractorin ensin. Koska tällä me saadaan enemmän kumia. Me saadaan enemmän kuparikaapeleita ja jaha. Siellä on ironia. Se voidaan vielä sulattaa sieltä. No ei näin voitakaan. Katsotaan uusi tommonen. Puuta onko? On meillä puuta. Hirveästi on puuta. Katsotaan tehdään sitten. Nops. Ei caps lockia, mutta noin. Sitten tehdään näistä tänne 1, 2. Mä en laita noin sitä varten, että mä haluan vaan ottaa ne pois mun invistä. Miksi se ei tehnyt enempää näitä? Tehän lisää niitä. Noin, niitä tuli just oikein määrä. Hyvä. Ja täältä löytyy refined ironit. Sori, jos tuolta taustalta kuuluu jotain ääniä. Mä en voi niille nyt mitään. Näin saadaan tehtyä meille extract. Jaha. En halua korjata vanhaa triitäppiä. Jaha, ei tehtykään vielä sitä. Koska meillä ei ole machine blokkia. Sellainen me tarvitaan. Senpä saa tästä nopsaan tehtyä. Noin. Sitten saisi tehtyä tommosia, mutta me ei niitä tehdä. Tehdään nyt näin. Näin tästä ja... Nää oli väärinpäin. Noin. Nyt meillä on täällä tämmönen extractori. Se on ihan hyvä. Pommataan se tohon noin. Sinne voidaan sitten hakea täältä näin kumia. Niin kuin sitä meillä oli chestissä eikä täällä. Taas täältä näin. 13 ai, kun me saadaan nyt hyvin kumia. Kyllä, hyvin saadaan nyt kumia tästä näin. Sitten mulla on se yksi kaapeli tuolla. Törkätään se kaapeli tosta noin. Ja se lähti sieltä niin tekemään. Kattokaas. Täältä, kun täällä on nyt 13. Se tekee yhdestä tämmöstä sticky resinistä. Vissiin mitäkään se oli 3 kumia. Sen takia mä halusin tämän extractorin, koska me saadaan enemmän kuparikaapelia, mitä me kumminkin tarvitaan ihan hirveästi. Ja noin, kato, 3 tämmöstä rubberia tuli. Ja näistä me saadaan lisää kaapelia. Noin, viskataan noin vaikka tonne. Noin, pam. Jep. Otetaan toi vielä tonne. Ja tuolta saadaan lisää kumia.
kattokaa, niin me oltais joko me otetaan 13, tai sitten me otetaan 33 kumia, vai paljonko noista nyt olisi tullut? En jaksa ruveta laskemaan. Ja se olisi ollut. Joo, 39 siis. Aika hyvin me siis tätä saadaan. Vai että riittääkö meillä energiageneraattorissa? Laskataan sinne vähän lisää tätä. Noin, sitten täyttyy siitä mukavaa mallia. Täältä tulee meille mukavempaa mallia kumia. Sitten me tarvitaan tietenkin lisää. Pitää sulattaa vielä tuolta noin. Kaikki rauta pitää sulattaa. Mutta ei se haittaa. Se on sen arvoista. Omasta mielestäni. Meillä kuparikaapelia tuosta on. Mutta sit se asiassa tehdä se sillä joten kuten että maseraattori tulisi tuohon ihan viereen. Joo. Olikohan niin, että nämä laitteet piti ottaa jollain ihme hommalla pois, ettei näistä tuli pelkkiä machine-blokkeja. Taisi olla, joten mä annan ton extractorin ainakin nyt vielä olla tossa. Katsotaan. Mä en halua nyt ruveta kokeilemaan, että tuleeko sitten machine-blokki vai tuleeko sitten jotain ihan muuta. Toivotaan, että sitten tulee ihan se machine-blokki. Jos meillä on toisessa suunnassa voisi laittaa taas niitä ironeja paistumaan. Tonne noin ja täältä hiiltä kans vähän sinne. Otetaan nyt, että tulee hiiltä tuolta tarpeeksi. Tässä muuta laitetta me tarvittais kun nyt se maceraattori. Noin, flintit on, cobblestoneja on. Machine blokki. Saako sirkuittia tehtyä? Okei. Reactor sensor location card. Energy sensor location card. Ja kuinka niitä tehdään? Näytä se! No ei sitten. Ei ole pakko näyttää kuinka noita tehdään. Aika siistin näköisiä nää kyllä ois. Jotain ihmekortteja. IC2 crafting. Okei. Siellä on varmaan kaikki. Juu, hyvä. Otetaan ne tänne ja sieltä niin. Noin. Electric furnace voitais kans tehdä, mutta se on kyllä ihan hirveän kallis. Meidän pitäisi lähteä mainaamaan lisää rautaa. Koska meillä nipin napin riittää näihin pekottimiin rauta. Siellä on refined iron ja tehdään sirkuitti, paitsi että onko meillä ei ihan riitä kuparikaapeli, no se ei ole ongelma. Koska kupariahan meiltä löytyy. Tehdään sitä sitten lisää, noin ja sieltä näin. Hyvä. Teköhän kaikkea tuolla extractorilla pystyykään muuten tekemään. Voisi käydä kohta ottaa se kumit sieltä pois. Teköhän kaikkea sillä voi tehdä. Tiedättekö te? Kertokaa mulle, mitä kaikkea tuolla voi tehdä, niinku tuli yllätyksenä, että maseraattorissa voi... loppu sähköt kesken. Se haittaa. Niinku maseraattorissa voi maseroida jotain spider-aita. Siis, aika omituista. Ja sitten sai jotain juttua. Sitähän ei, tää on aina tapa rakentaa tää. No se ei haittaa. Sitten täältä, onks meillä täällä 6 on hyvä. Tiukille tää kyllä menee, mutta nipin napin riittää raudat tähän ja silveria on ja tinaa on ja... Mitä ihme tinaa tää toinenkin on? Tässä. Pitää kattoo, että... Saako tuosta tinasta tehtyä jotain? Mitä sitten tulee, jos se sulattaa? Nyt se nähdään. Sitten tulee luultavasti normitinaa. Ja sanois, sitten tulee Joo. Tässä on tina-ingotti. Okei. Tässä EMC on tommonen 256. Ihan sama EMC. Ei, tää on jotain ihan erilaista tinaa. Tää on 1247 12.4. Tää on 30 247. Okei. Aika omituista. Tällaista ihmetinaa, millä on sama EMC kuin perustinalla. Minkäköhän tarvitaan? Olikohan tässä sitä... Katsotaan tuolta noin nopeasti. Joo, cheat mode ei. Item settings. Ja katsotaan noin. Okei, hups. Auto.
Ehkä mä rupes sotkemaan noita, koska mä en halua tätä cheat modea pois. Niin kuin tossa päivittyneimmässä ihmeen... Mikä se nyt taas oli? Kohta B-tiimissä päivittyneimmässä siinä, niin siitä on lähtenyt cheat mode pois jostain syystä. Tai no se ei toimi tollain niinku kunnolla, vois sanoa. Missä sirkuutti? Tuolla sirkuutti. Sitten noin tohon ja cobblestone tosta noin ja kyllä, nyt on maseraattori. Enää puuttuu se electric furnace. Toivotas pistää oikeastaan tohon. Sitten sitä kaapelia. Otetaan sitä tosta noin ja se sitten pois ja noin. Okei, täällä onkin kumia ihan mukavaa malli 29 vielä. Ja maseraattorissa on täysiä. Tinaa ja silveriä olisi tuolla. Mitäköhän me nyt maseroitais tolla? Olisiko täällä rautaa? Kyllä, sitä me halutaan nyt pistää maseraattoriin. Sitten meillä on aina pulaa. Pystyyköhän rautaa ingotteja maseroimaan? En tiedä. Ja mitä ihmettinaa tää on? Tinan nuketeista saa tehtyä sitä. Jaha. Okei, elikkä siis... Laitetaan tommonen, sitten tulee tollasia nuketteja. Jos me laitetaan sinne tommonen, sitten tulee tommosia nuketteja. Okei. Tähän muuta valmistustapaa. Kai tähän on. Tuottaa, joo. Täh? Joo. Mä näytän teille, kuinka tää alloy furnace nyt toimii. Nyt tuli niin hyvä... Ei tinaa vaan tätä. Tuli niin hyvä tilaisuus esitellä. Elikkä tässä on tää alloy furnace. Kuten huomaat, tässä on 9 näitä. Voidaan heitellä tänne vaikka, miten nyt sitten halutaan ikinä. Noin, jotenkin tällainen. Sitten me laitetaan tuonne polttoaine. Niin kattokaa. Jos näitä olisi, tässä ei voi normaalia niinku tämmöistä tinaa ei voi sulattaa. Mutta tällainen näin tässä voi niinku sulattaa ja sitten saa tollain. Kattokaa, no. Tätähän tässä ei voi sulattaa. Ei voi mitenkään tällainen. Ei, mutta siinä voi sulattaa noita nuketteja, niin kuin tuossa äsken näitte. Kun mä näytin teille. Jos katsoitte. Kuparit. Mitä? Tääkin on jotain eri kuparia. Mitä? Tuolla. Ihmeellisiä asioita. Eikö tosta sitten jotain epänormaalia kuparia? Tää on ihan peruskuparia. Joo. Okei. Tästä tulee jotain. Joo. Aika omituista. Siis täällä löytyy ihan ihmeellisiä oreja. Onks mulla muuta omituista täällä chestissä? Toi on peruskuparia vissiin. Joo, se oli normaalia. Refined iron. No hyvä nyt kun heitän sen tonne. Sitten meni hyvä iron ja hiilet tuolta pois. Siitä on aina pulaa. Sitten musta jotenkin tuntuu, että täältä on loppunut polttoaineet. Olisikohan näin? Nää vehkeethän vie sähköä. Seraattori nyt ainakin. Okei, se saa suojatella puolella noita. Nyt viskataan nämä. Noin. Me saadaan, meillähän oli tossa 5 orea. Elikkä me saadaan 10 rautaa tästä. Tässä on elektriikifurnaseensa pitikää saada. Se oli hirveen kallis, mä muistan sen. Mä oon joskus kattonut sen reseptin tosta. Meillä... No ei tietenkään ole. Jos täällä on tätä kuparia. Pystyykö tästä kuparista tekemään tommosta... hommelia? Pystyy. Ai saa, että... Joka tapauksessa kunhan saatiin kuparikaapelia. Sitten kumminkin joku laittaa kommentin, että... Hei, siitä olisi voinut tehdä jotain paljon hienompaakin. No... Tää nyt meni tällainen... Mä en nyt tiedä mitä hienompaa sillä olisi voinut tehdä. Tarvitaan siis... Sitkonen. Me saadaan tehtyä semmonen jännä furnace. Electric furnace, joka toimii sitten sähköllä, mutta tää maseraattori vie sähköä kyllä ihan sairaasti. Mitäköhän tommonen batboxi maksaa? Taas että batboxi.
Tarvitaan RE-battereita. Joo. Meillä tinaa kuinka? No sitä voisi kyllä lisääkin olla. Ironia tullaan sieltä. Ja siihen tarvittiin. Vaan se niin, että joo. Tarvitaan 5 tämmöistä rautaa, niin saadaan se. Eli meille jää tästä vielä 5 rautaa. Ihan hyvin. Mutta me tarvitaan lisää tätä kuparikaapelia. Mutta kai meillä kuparia on. On meillä sitä varmaankin. Tää on noin, laitetaan tosta. Tää on mun mielestä halvempi versio. Noin, nyt on Iron Furnace. Sitten laitetaan Redstone, noin, ja Circuit ja yes, Electric. Mikäs se yksi Furnace oli, mitä mä katoin? Paitsi että Induction Furnace. Se tarvitti kuparia. Se ei ole ongelma, tää ei ole ongelma. Mutta tämä on, koska tarvitaan machine blocki. Jos te tarvitaan niitä advanced alloyta, jotta tehdään mixed metallista, niin tarvitaan. No ei se periaatteessa ole ongelma. Mutta ehkä mä en silti lähde ihan tällaista tekemään. Carbon meshia. Okei, joo. Häh? Mikä se oli? Tuolta toi. Näitä. Mitä? Okei. Ja waterbucket. Hydrated coal dust. Okei. Ja tosta saa 1 ja tästä saa 8. Mihinkäköhän totakin tarvitsee? Enpä tiedä. Mutta pistetään toi tohon. Noin, joo. Tossa noin, hyvä. Itse asiassa saakohan se tällä pikaksella? Saa, hyvä. Elikkä voidaan laittaa tohon, noin. Se saa siellä virtaa. Ja tää maseraattori alla, anna. Ei. Miksi sä annoit tän mulle, mutta et näitä? No, koska tähän. Ei. Miksi mä olin niin tyhmä ja menin ottaa sen? Miksi? Pitää taas etsiä sitä flinttiä, paitsi että ei tarvitse, koska meillä on soraa. Ei. Olisiko täällä jotain? Täällä on 1 flintti. Yes, mun päivä pelastui. Jos meillä riittää toi kupari. Kyllähän meillä kuparia on. Tää vieläkin tätä erikoiskuparia. Nyt täällä näin. Maseraattori ei oo. Ottaa vaan se tarvittava määrä. Joo, tämähän on nopee. Varmaan nimeä sähköiksi sitten ihan mukavasti. En tiedä. Tätä on ainakin nopee. Eikä sen sitten näemme niin iso ongelma ollutkaan. Paitsi, että onko meillä yhtään rautaa enää. Jos sitä ei ole, niin sitten se on iso ongelma. Kyllä meille jäi sitä 5. No jäi pikkasen. Ei tässä. Sitten pistetään 1 rauta tonne. Oi, tää on mukavan nopee tää Electric Furnace. Ja sitten kun tänne saa vielä näitä overclockereita. Mitä vilje overclock? Anyway, kun niitä saa sinne, niin se vie sähköä ihan sairaasti. Mutta se on ihan sairaan hyväkin sitten. Ja ups, taas vähän. Tulehan nyt siitä. Noin. Sitten tehdään taas lisää sirkuitteja. Sirkuitteja. Doin. Tämä on sirkuitti. Nyt, jos mä vielä kerran feilaan tän maseraattorin kanssa, mä voin heittää hyvästi tälle tekkitille. Mä en lähde etsimään enää noita. Sen takia viskataan se tuohon ja voidaan 1 ylimääräinen kaapeli poistaa tuolta noin. Se toimii siinä sitten hyvin. Sitten sen maseroimaan tuolta kuparista. Tänne saisi kyllä hankkia sen overclockerin. Kuinkas niitä tehtiin? Jos löytyy varmaan tällaista. Tuolla. Overclocker update. No kuinkas tommonen tehtiin?
Tarvitaan sirkuitti, kuparikaapeli ja kuulantsellejä, joita tehtiin. Okei. Waterbucket, empty cell, joo. Mikä me tullaan tartteen tinaa. Sieltä loppu sähköt sopivasti. Tää heittää tinaa sinne ja sitten noin tänne, näin, tätä melia kavan malliin. Noin. Ja täältä saadaan tätä. Meillä extractorissa ei ole vielä mitään duunia. Electric furnace, sielläkin voisi sulatella jotain, vaikkapa nuon tässä odotellessa. Täällä tää taas tekee hitaasti tätä. Tossa justina. On se sitten kohta suottelemaan. Tulee kuparia. Sen jälkeen siitä tehdään tinaa. Niin täältä taas saadaan melkein valmista tinaa. Nyt me tehdään saman tien yksi overclockeri tähän maseraattoriin, koska tää on niin hidas. On vaan sen takia, että kun sinä kestää niin kauan ja mä en jaksa odottaa. Minkäs näitä tehdään? Taas saha. Kuinka tää? Mehän tehdään, mutta tommonen tässä odotellussa. En tiedä kyllä miksi, mutta kun meillä on sopivasti keppejä. Mä en tiedä miksi mä haluan tuhlata vikatkin raudat johonkin sahaan. No. Tehdään noista vihreistä, kun niitä nyt kerran meillä on. Emerald Hand Show. Tällä voidaan sitten tehdä jotain ihmeellistä. Väärin painaa E:tä. Kannatti jotain tyyliin tällaista. Tirtislävejä. Okei. Joo. Tällä voidaan tehdä kaikenlaista omituista. Järjestetään inventory. Väärin nappi. Järjestetään inventory. Ja sitten katsotaan kuinka tommosia tehdään. Hollowia ja tehdään tollan, joka tehdään noin. Okei. Elikkä se ei halua kertoa kuinka noita tehdään. Ja Sapphire Block. Kuinka toi tehdään? Niin joo, Sapphire palikasta. Ai mutta hei. Tehän voitaisiin tehdä tästä näin tällainen. Niin tehdä. Saataisiin sellainen hieno Emerald blokki. Ei me kumminkaan tarvita nyt ihan sellaista tehdä. Tehdään joku hienompi palikka sitten tehdään sille jotain mielestä. Tää on musta mun mielestä vähän liikaa jotain hammasharjeissa vihreitä tahnaa tää saha. Näin, tällä me pestään hampaita nyt tässä. Tässä siellä. Sä ootkin tehnyt hyvin sitä. Sulla on siellä hyvin sitä. Sinne lisää noita. Sinne tuli taas pari lisää. No, tää on mukavan nopea. Se ei tarvitse yhtään lisää overclockereita. Vielä pari kuantaista. Se vetääkin sähkö. Nyt loppu sähköt tästä. Vaan sinne lisää koolia. Hiiltä poltetaan, sillä saa hyvin sähköä. Taas tuolta noin. Ja vielä. Ei tarvitakaan enää yhtään. Otetaan tuolta. Olikohan se tekee näitä yhdessä? Joo, me tarvittiinkin näitä ihan mukavaa mallia. Tuo overclockeri nyt ei tavallaan ollut mikään kallis. Me voidaan tästä läheltä hakea vettä. Mitäs se on? 3. 3 tarvittiin täysin watercellia siihen. Nyt tää niinku alkaa jo tuntua vähän tekkitiltä. Otetaan teidät sinne. Noin. Mä epäilen, että kohta loppuu taas sähköt. Eikä lopu. En meiltä sähköt loppu koskaan. Ei meiltä ne taisi kyllä koskaan loppu. Tässä kun otetellaan tätä, niin meillä ei tietenkään ole tarpeeksi sitä kuparipiuhaakaan. No, sä oot mun mielestä maseroinut ihan tarpeeksi Teen nyt se yksi, mutta pelkästään saat ruveta taas maseroimaan kuparia. Musta tuntuu, että meillä on taas sähköt on loppumassa. Ja sä oot siellä tehnyt yhden. Niin juu, tää on tyhmä, kun nää kuulantsellit ei stäkkää, niin tää on keskeyttää tää extractor tän hommansa. Ei vitsi. Voitais kyllä tehdä tommonen ladattu RE-batterikin, paitsi sitä ei tehdä. Kyllä ei tekisi mitään. Yksi tollanen hyvä. Sitten vielä yhden teet ja sieltä
teidät. Viskataan sinne. Vai kumia kuin nämä. Muuten. Tolsen. Joo. Strip. Tästä ootte kovereita. Ehkä jotain tommoista. Noin, ja sieltä vielä viimeinen tommonen. Tämähän menee ihan hyvin. Kohta pitää vaan mennä takaisin mainaamaan. Lisää rautaa. Jaha, tuli sellainen. Että hei, me laitetaan noita takaisin tonne. Sitten me laitetaan toi, jaha. Musta tuntuu, että me mennään siis tässä osassa mainaamaan vielä se yksi rauta, joka nyt puuttuu. Nyt mä haluan sen raudan. Kesti, mitä kesti. Yksi rauta. Yksi. Ei sen enempää, mä en sen enempää pyydä. Se yksi. Yksi ja ainoa. Missä olet? Näytä mulle, missä olet. Mikä mulla oikeesti? Eikä täällä ole yhtään rautaa enää. Ottaan samalla se joku ilmoitti siitä Safiirista vai mikä se on. Mä aina sekoitan näiden nimet. Rubiini. Semmoista rubiinien ohi tässä jossain. Tuolla on hiiltä. Niin, siellä. Kyllä, se on rautaa. Joku ilmoitti, että tässä risteyskohdassa. Mutta aina, niin. Eli sanottu, kun joku ilmoitti, sehän oli joku, joka ilmoitti sen. Paitsi, että meillä varmaan loppuu pikki tässä kesken. Eli meillä on... Cobblestone on vähän. Tän sitä. Jos ei tähän. Hyvä. Sitten se rauta. Tätähän on tässä hyvin. Noniin, hyvä. Nyt alkoi homma toimii. Nää kun viskataan maseraattoriin, me saadaan sieltä hyvin rautaa. Juu. Sitten 8. Kun enempää. Sori, jos te muuten ette mennyt nähdä tossa äsken. Löysin rautaa 8. Eli toisin sanoen 16. Missä niitä rubiineja on? Ite mä en niitä kyllä näe tässä missään. Siinä on kuparia. Rubiineja. Tästä ootte. Te ootte noita. Okei. Ilmoittikohan se tommosesta? En tiedä. Mä en vieläkään huomannut. Joten anteeksi, jos en nyt vieläkään ottanut niitä. Koska en vain huomannut. Olen sokea. Mistäs mä menin normaalisti edes ylös? En ainakaan tosta, missä waypointti on. Mä tein sen vähän turhankin hämäävästi. Tän tosta dirittiä, kun sitä nyt tässä kerran on. Nopeuttaakohan tommonen yksi overclockeri yhtään tuon toimintaa? Tuon maseraattorin toimintaa. Jos ei nopeuta, niin sitten me pannaan jakso varmaan purkkiin. Jos nopeuttaa, niin sitten hyvä homma. Katsotaan nyt kuinka käy. Se on jännää, siellä näkyy kuu, mystinen kuu. Hei. Mennään tonne kohta. Paitsi, että ei mennäkään, koska tässä ei ole galaktikraftia. Ja melkein kävelin melkein veteen. Tiedän mistä se johtuu. Niillekin. Tänne tulee luultavasti toi yksi mun kaveri tulee kans tänne pelailee jossain kohtaa. Se piti tehdä tonne maseraattoriin. Okei, sähköt loppu. Missä se rauta on tossa? Ja säkkiä lisää sähköä tonne. Tätä hiiltä kuluu kyllä ihan hirveesti. Niin, hyvä. Anna yksi rauta. Yksi. Tai semmonen pöly. No, anna sitten 2. Anna 2, kunhan annat kumminkin. Nopeasti. Minä haluan sen raudan. Mä haluan tässä osassa vielä saada sinne sen overclockerin. Koska siinä kestäisi 3 tuntia, niin mä haluan silti saada sen. Se, että tää on kyllä nopea homma, kun täällä sitten. Noin, tossa ei kauaa kestä. Pam! Sitten vielä otetaan tuo toinen. Mitä tässä kohtaa maksaisi tommonen kompressori. Peruskompressori. Stone machine blokki. Ei paha.
Computer sanoo, että haistaa itse. Mitä? Nyt loppu sähköt. Taisi alkaa loppua sähköt. Jokos mulla tätä oli 5? Se pitäis computeri tahtoittaa. Tahto 7. Tähänkin melkein riittäis yhtä vaille. Mutta se haittaa. Nyt. Tuolta toijotettua. Mennään tänne. Tehdään se sirkuitti. Aina pitää joku olla tiellä. Koko ajan jotain puuttuu, mutta nyt mä olen niin varma siitä, että nyt ei puutu mitään. Jos jotain nyt puuttuu, niin sanon kyllä, että voi. En tahdo sanoa, mitä tahtoisin sanoa. En tahdo sanoa, mitä tahtoisin sanoa. Noniin. Mitä siihen nyt tarttikaan sen? Tänne ihan arvolla meniköhän se... No ei mennyt. Takaisin. Over. Mikä over? Over. No. Over. Over. Nyt tuolta. Over kun over. Sut tehtiin. Joo, kupari riittää just. Sori jos mä viskaan noi viimeisetkin ihmekuparit menee, mutta mä en nyt voi mitään, sillä mä en nyt rupea sulattelemaan mitään tommosta taikka vastaavaa. Nyt mä haluan vain saada sen overclockerin ja sillä selvä. Noin, nyt meillä on overclocker update. Liitetään se tänne maseraattoriin. Katsotaan toimiiko yhtään nopeammin. Tiedän, että se syö ainakin enemmän sähköä nyt se maseraattori, mutta se haittaa. Noniin, hyvä. Maserotti meille vähän lisää kuparia. Katsotaan miten nopea tää on. Joo, nyt tästä tuli ihan siedettävä tahti. Jos mä heittäisin sen overclockerin tuolta pois, laittaisin sen tän. Olisiko vähän nopea? No ois. Tämähän tekee tätä hommaa kuin jotain, en tiedä mitä. Ja nopeasti tää onkin tekee. Ehkä me pidetään sitten täällä furnasessa. Ja nyt me ruvetaan lopettelemaan tähän, mutta se olisi sitten moi moi!